No niin, nyt ajeltiin sitten Norjan puolelle tämmöiselle isolle tunturijärvelle. Jossain 800 metrin korkeudessa ollaan nyt. Ja toinen kerta elämässä kun yritän rautua. Viime vuonna oltiin Ruotsin puolella tuntureilla, yritettiin rautua, mutta en saanut sieltä kalaa sieltä Ruotsin tuntureilta. Katsotaan, jos täältä nyt onnistus sit saamaan elämäni ensimmäisen raudun. Tähän sitä lähtisi heittämään. Tämä on aika syvännäköinen järvi. Tässä kohtaa syvenee tosi jyrkkään. En tiedä, onko hyvä vai huono asia. Ja kellokin on jotain keskipäivän tienoilla, niin ei varmaan mikään paras aika vielä raudulle. Mutta ei tää tässä joku vuorokausi ehkä kalastaa ennen kuin rupeaa satamaan sitten niin paljon, ettei me varmaan pidempään olla täällä. Aloitellaan tommosella. Joku tommonen vähän painavampi lippa. Ei mikään lempiviehe tai kallein, niin ei harmita, jos se jää tonne jonnekin pohjaan. En tiedä yhtään miten kivikkoista tuolla on ja jääkö miten helposti pohjaa. Täällä ei mitään alamittaa ole, että kaikki kalat mitä tulee saa ottaa ruuaksi. Jos nyt kalaa tulee. Onko se pohjassa? Jaha, se oli heti kiinni jossain siellä. Ja kuinka paljon tässä uskaltaa vajotella, kun se tolleen jää noin herkästi tonne. Kai ne sen kauempaakin näkee sitten hakee, jos siellä joku kala on, kun on niin himputin kirkasta vettä. Siitä sais jäätkin suoraan kaloille jos tarvii. Jäät ihan omasta takaa täällä. Vielä on ollut hiljasta tässä nyt joku parikymmentä minuuttia ehkä heitelty. Ei oo tullut tapahtumia. Nyt ollaan varmaan jo reilu tunti tai puolitoista tuntia tässä heitelty. Tässä on vähän erinäköinen kohta tosta tuommoista matalaa tossa noin, niin toivon, että tähän jotenkin keräis kalaa paremmin tää kohta. Taas spintailia on heittänyt. Se on niin pitkäheittonen ja vajoo nopeesti. Voi olla, että pitää tulla illalla kokeilemaan. Tai yöllä tai... Ei näytä taida olla nyt keskellä päivää hirveellä syönnillä tässä. Heittelen vielä tästä. Tämmönen lupaavan näköinen vähän matalampi kohta ja tuolla joku tommonen hiekkasärke. Ja sitten lopetetaan päiväkalastuksen osalta ja odotetaan iltaa. Tässä on vähän hiekkapohjaakin. Olisi se kyllä hienoa saada se rauta vihdoin. Joo, just ajattelin, että ei täältä mitään rautuutuu ja tää varmaan iltaa odottaa, niin veli oli saanut tommosen 49 senttisen raudun ilmeisesti tuolla jollain bombarda perhoviritelmällä. Kala tainnutettu ja Pikkusen tyyntyi ja nyt kun tietää, että täällä kuitenkin on rautua ja ne syö tässä ihan ennen iltaakin. Tietää, että rautuu on tässä näin, niin kummasti tuli motivaatiota lisää vielä kun tommosia 50 senttisiä käytännössä. Niin heitellään vähän tämmösiä huomaamattomampia. Toi ei kyllä huomaamaton toi squirmi, mutta aloitetaan nyt sillä ja katsotaan jos mulla olisi jotain
luonnonmukaisemman väristä. Sitten tästä se ilmeisesti otti se veljen kala, 49 senttinen, niin tosta missä se nyt seisoo. Tää vaan uskoo, että siellä niitä on. Onko sulla joku rautulätkä siinä? Lusikka. Ja sitten joku perho siellä perässä. Mä vaan näköjään tykkään. Veli sanoo, että tästä tulee tärppejä, nyt heitetään squirmille ja iso pois. Rautulätkä ja perho perässä. Pakko varmaan virittää tää sellaista kohta itekin. Joku lusikka ja sitten sinne perään joku perho. Nyt on kehitetty kyllä semmonen härveli, että Tossa on lusikka tuolla. Ja sit siinä menee tämmönen pitkä tapsi, pavan mittainen tapsi. Ja täällä on sitten streameri perässä. Rautukuume iski. Pitäis vielä jotenkin saada semmonen ylös nyt tuolta. Ui saakeli. Tää onkin vähän vaikeampi heittää. No niin, uusi yritys. Sehän ui ihan hyvin. No hyvä, kun tää ei ole liian painava tää lusikka, niin se ei tuolta lennä mitenkään niinku liian... Ui mitenkään liian nopeasti toi perho tuolla. Tässä tää on melkein pilkkimistä jo. Jyrkänteen reunalla. Ei saakeli, mä sain äsken tärpiä. Aika hento tärppi oli, mutta kuitenkin. Se ei meinaa tullut kelatessa, vaan selkeästi tunsku. Kesken majoitusta sen. Ei vittu, nyt on rautuki. Älä mene sinne kielekkeen alle. Älä mene sinne. Ei helvetti. Pois sieltä kielekkeen alta. Mulla kävi yksi toinenkin tärppi jo tässä vissiin. Ei saakeli, se on iso. Se on muuten iso. Mitä lättyä? Jes! Voi morjesta! Mikä rautu? Ei helvetti. Mitä vitsiä? Ihan älyttömän komea. Tää toimi tää mun lusikka. Lusikkaperho. Sydämi. Huhhuh. Ei mitään vitsiä. Se kävi, joku kävi tärppäämässä jo ennen tätä. Sitten tää tuli sieltä, niin mä en just aluksi tajunnut, että se oli edes kala. Mä luulin, että se on kiinni jossain, kun se oli niin painava. Siinä se on, Otetaanpa mitta siitä. Pitäisikö tätä ottaa ruuaksi, kun
Siinä on kyllähän sairaasti syömistä tommosessa. Tää on semmonen 44 tai 43 senttinen. Ai että. Joo, kyllä siinä vaan silleen nyt kävi, että kyllä me ruuaksi otetaan se, että se on koti uudestaan ton mitään tossa se, kun oli lopettanut sen kalan, niin 45 senttimetriä, kun oikein asetti kohdalleen noin. Ei yhtään paha. Elämänsä ensimmäiseksi rauduksi kyllä, täytyy sanoa. Huhhuh. Nyt on kyllä niin onnistunut olo ja onnekas olo. Tästä se otti tosta, kun mä vähän sitä lusikkaa rauhallisesti siinä uvottelin ja kelailin 2-3 kelausta aina kerrallaan. Siellä oli se pitkän tapsin päässä se streameri. Semmoinen luonnonvärinen streameri tai joku mikä onkaan, woolly-bugger. Tässä on tosiaan tää, mitä käytin halppislusikkaa houkutuksena ja sitten tämmöseen se streameri se otti. Onneksi ei tarvinnut bombardaa, että onnistui tälläkin systeemillä. Tälleen vaan niinku pari kelausta tein ja annoin lipuus siellä. Hyi vitsi. Montako kalaa tästä yhdestä kohtaa voi tulla? Oho, tää on ihan sotkus täällä. Ei oo käynyt tälleen vielä. Sydän hakkaa vieläkin. Tää on oikeesti, mä ajattelen tää enemmän niinku pilkintänä. Rautupilkintää kuin semmoista normaalia kalastusta, kun tässä on niin syvää tässä. Tääkin oli tosi läheltä kielekettä sitten se yritti kans mennä halas. Nyt on! Sieltä tuli! Siellä ui! Siellä ui, älä mene sinne kallionkoloon. Vähän pienempi yksilö. Ei oo ihan niin iso. Sellainen. Komea kala se. Semmonen kaveri. Uhu! Ai että, nyt löytyy kyllä hyvä järvi. Ja autolla päästiin tonne ihan leiripaikan viereen. Ei ole liikaa mainottu, siellä alkaa porukka kyselee paikkaa. Katsotaan tulisiko kolmas kala sieltä. Ei ollut mitään kovia tärppejä näillä millään. Mikään näistä ollut. Toikin oli vähän semmonen, että mä en tajunnut, että se on niinku kalan suussa. Tää on joku mesta, mikä vaan kerää kalaa nykyään. Mä kalastan tällä melkein kun mä jigiä kalastaisin. Ja hyvin toimii. Ainoa mikä puuttuu tästä sais vielä isomman kalan kuin veli. Ei vaan, kyllä tää on jo unelmien täyttymys, että ylipäätään sai raudun ollenkaan ja nyt on jo tullut 2. On kyllä hyvä. Ei!
Ei. Kuuliks sä? Kuuluu vaan kun jarru. Ei oo mitenkään löysällä enää jarru edes. Mut kyllä tuolla suunnassa niitä on. Ihan selkeästi. Siellä on yksi ainakin, yksi ainakin, joka on syömätuulella. Se oli siinä Bombardassakin, sulla oli pitkä. Ei voi olla, että ne on sen verran varovaisia. Mut riittää joku metrin. Tai 68 senttiä tai metri jotain sinne päin. Hitsi sentää. Siis tuntuu vaan sellainen kopsahdus siellä. Mut joo, meikä lopettaa nyt tältä illalta tähän ja oon tyytyväinen saaliiseen ja menen telttaan lämmittelemään. Ei tullut mulle enempää tossa kohtaa tapahtumia, mutta olisi voinut tulla, jos olisi vaihtanut perhoa. No, se säilyy sillä aamuun. Luonnon jääkaappi. No niin, seuraava aamu. Kello on ehkä 6 aamulla. Nyt jatketaan kalastusta. Katsotaan onko tässä jotain aamusyöntiä täällä vai ei. Järvi on ainakin tyyni, mikä on kiva kokeilla nyt tyynellä, millaista se on se syönti. Mutta kyllä se söi eilen, vaikka ei ollut tyyntäkään. En tiedä miten olisi, jos tää olisi niin tommonen syvä järvi, että olisiko se sit silleen, söisikö se, olisiko syöntiä, jos olisi noin paljon tuulta ja aallokkoa kuin eilen oli. Ei ollut eilisessä kohdassa enää kalaa, niin nyt pitää vähän hakea kaloja. Joo, nyt löytyy oikeesti unelmaspotti kaloille. Tai vesiputous laskee tohon noin ja tuo hapekasta vettä tai hapettaa vettä tossa noin, kun se möyhää tuon järven pintaan. Niin varmaan tän järven kalastusuuspotti. Veli olikin tossa noin. Mä luulin, että se oli joku ihan toinen kalastaja. Semmonen hieno tunneli tossa. Oho, veljellä on kala kiinni siellä. Äppiä. Pikkuveljen ensimmäinen kala. No niin, haavimies. Sieltä tuli. Hirveä tuuletus. Kokeillaanpa tämmöstä. Pistetään pinturi tohon lusikan päähän ja katsotaan tapahtuuko mitään. Mulla oli mun mielestä semmosessa mustassa pienessä lipassa joku tärppi tossa, mutta kiinnostaa nähdä miten se tulee sieltä. Ai se ihan normaalisti tulee sieltä perässä. Se on kyllä niin huomaamaton, tosi pieni. Ei helevataa. Mulla oli äsken kala kiinni pari sekuntia. Pistin taas tommosen streamerin, vähän tommonen mustan värisen tällä kertaa, niin heti alkoi tapahtua ja
En tiedä oliko se toi vai se, että aurinko nousi tuolta suunnasta. Vitsi kun se irtos, se tuntui meinaa hyvä kokoiselta oikeesti. Kävisikö joku ottaa uudestaan? Saattoi olla ainoa chanssi minkä mä saan. Koska mun molemmat veljet otti tästä yhden kalan jo, niin se voi olla, että kovin montaa kalaa ei oo, jotka on sillä tuulella enää tai jotka ei oo vielä kyllästynyt näihin näkemään näitä vieheitä tässä. Sai kyllä sen verran varmasti koukusta, ettei enää ota uudestaan. Ai. Äsken näin kun pieni rauta tuli tuolta kiven kolosta. Meinas iskeä tähän näin, mutta meni pupu pöksyyn varmaan kun se näki, mutta ei kun tossa se on. Kävi kiinni, kävi yrittää. Siinä valmistuu nyt rautusoppa. Miskesoppa. Nam. Hyvä on.